Nyt mä esittelen teille mun huoneen, koska mä oon viimeksi tehnyt sen joku 2 vuotta sitten tai vuosi sitten. Joka tapauksessa aika pitkä aika sitten, niin ehkä on nyt aika uusia se. Toivottavasti tykkäätte tästä videosta ja laittakaa kommenttia sit millainen tää oli teidän mielestä ja pitäisikö tällaisia videoita. Huoneeseen tässä suoraan vasemmalla on mun sänky. Nukkuu tuolla. Hyllykkö. Tässä on 2 hyllyä ja tossa on tommonen laatteksti, joulukoriste ja sitten tommoista valojuttua. Sitten tuolla ylähyllyllä on Victoria's Secretteja ja sitten tommonen yksi dödö. Siinä on yleensä enemmän noita Victoria's Secretteja, mutta nyt mä oon vienyt osan alakertaan ja yksi on mun laukussa, niin siksi tossa on nyt niitä niin vähän. Ja sitten tuossa roikkuu mun Michael Kors. Meidän kissan hiekkalaatikko, tuossa pöydällä on mun iPhoneien laatikot ja mun järjestelmäkamera. Sitten tossa on tämmönen koko vartalopeili ja tommonen lipastoa. Niissä on vähän kaikkea sälää, kaikki ponnareita, meikkejä ja sitten puhelimen kuoria, latureita ja muita läppäri ja sitten mun stereot noiden lipastojen päällä. Tuo läppäri on tossa sen takia, kun mä yleensä yhdistän Spotifyn kautta musiikin noihin stereoihin. Tollaset jouluvalot. Ja tuolla on kaikki meikit ja tollaset siveltimet sun muut. Sitten tossa on pari lehteä. Ja tuolla lattialla on siis tollanen kassi sen takia, kun mulla on huomenna lähdössä reissuun. Niin siinä on mulle valmiina kaikki vaatteet. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta ja kiitos kun katsoitte. Moikka!